Lämpimästi tervetuloa kaikille tänne Capital of Game Arts-tapahtumaan. Mukava nähdä ihmisiä. Se on jotenkin aina tämmöisinä aikoina, kun on Teamsissa sun muualla Zoomeissa, kun joudutaan olemaan niin paljon, niin aika hauskaa, että nyt pääsee ihan tälleen aitoja eläviä ihmisiä tuijottelemaan tässä ja tutustumaan ja verkostoitumaan tämän upean päivän aikana. Mun nimi on Antti Leppilampi. Mä työskentelen XAMKissa projektipäällikkönä eSports-hankkeessa, jossa ollaan kehitetty e-urheilua Kymenlaakson alueella. Ja sen hankkeen aikana on päässyt vielä entistä enemmän näkemään sitä, että miten nyt kun miettii tätä Capital of Game Art-tapahtumaa, niin kuinka nyt tämä tapahtuma on ihan oikeassa paikassa. Kymenlaaksossa on tosi rikas pelikulttuuri, mitä on oppinut tässä 3 vuoden aikana. Ja päästään siitä tänään puhumaan ja kuulemaan ja oppimaan tämän päivän puhujilta. Upeata, että olette täällä livenä kuuntelemassa tätä ja myös siellä streamin kautta, ketkä on linjoilla. Päivän puhujina tulee olemaan, tässä ensimmäiseksi tulee vierailemaan Petteri Portaankorva. Esittelen vielä tarkemmin jokaisen erikseen. Petterin jälkeen tulee Ikosen Petteri ja Annika Salmi lyhyen haastatteluun. Ja seuraavaksi sieltä tulee vieras Kanadasta Harold Hejaji, jonka jälkeen on Tuuli Saarinen ja viimeisenä Jaakko Kemppainen. Mutta upeata, että olette täällä paikalla. Otetaan ensimmäisenä heti pidemmittä puheitta Petteri Portaankorva, Kouvolan kaupungin kehitysjohtaja tänne. Petteri Portaankorva on Kouvolan kaupungin kehitysjohtaja, jonka päätehtäviin kuuluu kaupungin elinvoiman kehittäminen, strateginen sidosryhmäyhteistyö ja edunvalvonta sekä kaupungin strategisten kärkihankkeiden johtaminen. Petterin tehtäväkenttään kuuluu lisäksi yrittäjä-, korkeakoulu- ja yliopistoyhteistyö sekä kansainvälinen yhteistyö. Petteri toimii myös kaupunginjohtajan toisena sijaisena. Vielä kerran tervetuloa kaikille ja annetaan Petterille isot aplodit. Kiitos oikein paljon ja hyvää iltapäivää arvoisa yleisö täällä Kouvola-talon Sibelius-salissa sekä verkossa. Uudet asiat eivät synny itsestään, tulevaisuus tarvitsee tekijänsä ja maailman mahdollisuuksia täynnä. Tänään vietämme Capital of Game Art -tapahtumakokonaisuuden avajaisia täällä Kouvolassa. Good afternoon, dear audience here in the Sibelius Hall of the Kouvola House and online. New things don't happen by themselves. The future needs its creators. The world is full of opportunities. Today we celebrate the opening event of the Capital of the Game Art here in Kouvola, Finland. Suomi tunnetaan menestyneistä peleistään maailmalla. Pelaajamäärät sekä pelien levinneisyys että taloudelliset vaikutukset ovat olleet huomattavia, kun katsotaan aikaa hieman tästä taaksepäin. Kouvolassa Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu XAMK, Kouvolan ammattiopisto EDUK ovat pelialan uraan uurtajia jo vanhoilla nimillään tällä alueella ja myös laajemmin. Nyt on aika nostaa pelitaide esiin kansainvälisesti, toisaalta laajasti opiskelijoiden ja alan ammattilaisten keskuuteen sekä paikallisesti myös Capital of Game Art-teemalla, joka tulee näkymään kaupungin katukuvassa tänä ja ensi vuonna varsin merkittävästi. Kouvolan kaupunki on yhteistyössä mukana edistämässä pelitaiteen tunnettuutta, edistämässä sen avulla kulttuurista hyvinvointia sekä siinä samalla kehittämässä Kouvolan elinvoimaisuutta. Muun muassa syksyllä 2022 Kouvolan taidemuseo Poikilossa järjestettävä Pelipoikilo on laajin pelejä taiteenlajina esittelevä näyttely Suomessa. Kuten meistä kaikki tietää, pelit ovat kehittyneet ja toisaalta pelitaide on monimuotoistunut. Oman sukupolven pelikokemukset, ensimmäiset pelikokemukset ovat enemmän lautapelikokemuksia, mutta viimeisten vuosikymmenten aikana digitaalisen myötä peliala on noussut yhdeksi voimakkaammin kasvavista aloista ja samalla entistä merkittävämmäksi taidemuodoksi pelaajan roolia huolimatta. Interaktiivisuus on nostanut päätään ja lisääntynyt merkittävästi. Pelitaiteena liittyy myös elinvoimaisuuteen. Pelitaiteen ilmaisusta harrastusten kautta päästään ammattiin, päästään toteuttamaan, tekemään sitä luovaa työtä, jonka avulla maailma kehittyy. Pelitaide mahdollistaa myös pelien erottumisen toisistaan ja toisaalta sitten pelien menestymisen taloudellisesti.
Se, miltä pelit näyttävät, miltä pelit kuulostavat, millä logiikalla pelit toimivat, on erittäin suuri merkitys siihen, miten pelit menestyvät. Pelitaiteen parissa on myös monenlaisia työskentelytapoja. Yhteisö on ihan varmasti verkostoitunut, yhteisö on erittäin moniammatillinen. Jos me ajatellaan tämän päivän työelämää, yhteistyövalmiudet pelialan ammattilaisilla, pelitaiteen ammattilaisilla, ne ovat varmasti erittäin kehittyneet. Pelitaiteen tekeminen on monipaikkaista, työn tekemisessä on hyödynnetty joukkoistamista, siinä on läsnä aito kansainvälisyys, sitä kansainvälisyyttä, mitä Suomen elinkeinoelämä laajemminkin tarvitsee. Pelitaide tulee ihan varmasti vaikuttamaan myös kulttuurien kehittymiseen. Luovuutta tulee hyödyntää elinvoiman ja hyvinvoinnin kehittämisessä. Luovuudessa tehdään vaikuttavuutta sillä, mitä itse voimme saada aikaan. Luovuudella, pelitaiteella, Capital of Game Art -teemalla saadaan lisättyä Kouvolan tunnettuutta, elinvoimaisuutta ja myös hyvinvointia. Tiedämme myös, että kaupungit tunnetaan siellä järjestettävistä tapahtumistaan. Kun kuulemme kaupungin nimen, niin siihen usein liitetään jokin tapahtuma, mitä kaupungissa vietetään. Kulttuuri, taide osana kulttuuria, pelitaide osana kulttuuria, voidaan katsoa, että se lisää myös kaupunkien vetovoimaa, pitovoimaa ja elinvoimaa. Miten me kaupungissa viihdymme, miten me valitsemme meidän elämisen, arjen elämisen paikat, missä olemme ja missä me asumme. Tapahtumat tuovat kaupungille tunnettuutta, synnyttävät vetovoimaa kasvattavia verkostoja ja sekä vetävät puoleensa sekä vierailijoita, mutta myös osallistavat kaupunkilaisia. Capital of Game Art is an excellent opportunity for creative community to improve vitality and welfare, also here in Kouvola. Kouvola, pelitaiteen pääkaupunki tapahtumakokonaisuus on hieno mahdollisuus lisätä kaupungin elinvoimaisuutta ja asukkaiden hyvinvointia. Kouvolan kaupungin puolesta toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän Capital of Game Art -tapahtumakokonaisuuteen. On behalf of the City of Kouvola, I wish you all warmly welcome to Kouvola, the Capital of Game Art. Thank you. Kiitoksia Petteri loistavasta avauksesta. Jatketaan eteenpäin. Seuraavaksi tulee lavalle Petteri Ikonen ja Annika Salmi. Mä esittelen tässä samaan aikaan teidät. Eli Petteri Ikonen on XAMKin koulutusalajohtaja, jonka vastuualueena ovat kulttuurin ja liiketalouden koulutusalat sekä innovaatioiden kaupallistaminen ja yrittäjyyden vahvistamiseen perustettu yksikkö Xentre. Petteri on toiminut laajasti kulttuurialalla yli 30 vuotta itse taiteilijana, näyttelyiden koordinoijana sekä kouluttajana. Annika Salmi on Capital of Game Art -tapahtumakokonaisuuden projektipäällikkö. Annika toimii myös itse taiteilijana ja on perustanut muun muassa jokavuotisen taidepolku Into-tapahtuman Kouvolaan. Aplodien kanssa, vaikka olette jo täällä lavalla, niin toivotetaan tervetulleeksi. Te olette niin innokkaita, niin pääsette hyvin tänne. Meitä ei lavalta pois pidetä. Mutta mä oon niin tällainen kutsuva, että te tulitte jo ilman aplodeitakin. Hei, mukavaa, että olette täällä. Mä heitän teille muutaman kysymyksen tästä. Otetaan ensimmäisenä Petterille. Eli Petteri, minkä takia nyt pelitaide halutaan nostaa erityiseksi kulttuurimuodoksi Kouvolassa? Todella hyvä kysymys ja me olemme täällä sen takia, että taiteen vaikutus nykymaailmassa ja tulevaisessa maailmassa tulee olemaan enemmän ja enemmän painottuneesti siinä, että me voimme hyvin, me olemme vetovoimaisia, me teemme täällä tekoja omista ehdoista, me teemme yhdessä asioita. Petteri Portaankorvalle kiitos hienoista sanoista. Peli taiteena on uusi avaus siihen suureen genreen, mikä on peliteollisuudessa, ja me halutaan nyt nostaa se, että siinä on myöskin itseilmaisulle täydellinen tila, mahdollisuus, ja että me pystytään tämän uuden avauksen avulla myöskin tuomaan nuorille, mutta myös aikuisille mahdollisen väylän itseilmaisuun ja kansainväliseen yhteistyöhön yhtä hyvin kuin sit paikallisella tasollakin. Kiitos Petteri.
Since we have an international day, we have some international guests also today, so we'll ask the next question in English from Annika. Perfect. Annika, what have we planned to lift art as games? Well, we've done a lot, and our first year will consist of different types of activities, from gaming clubs for children all the way to elderly people as well, and to lecture series and so on and so forth. And our emphasis for the first year will be in the fall, where we have the Poikilo Museum event, which is a 3-month-long museum exhibition. And then in November, we will have a Games in the City event with lots of activities, exhibitions, meetings, workshops. And we're also working in close collaboration with different companies because we really want to bring the art of games forward in their businesses as well, and also in the street view of Kouvola. And students from XAMK and Educo are also in a very important role in this project. And they're writing for theses and doing projects, and we are encouraging them also to unleash their creativity in different ways. Sounds fascinating. Annika, can you continue a little bit and describe what is who is this event series meant for? Well, I think this event series is meant for everyone. So it's from small children in kindergartens to people in the 1st grade, 9th grade, all the way through high school and up till XAMK, and all the way until the elderly. So we really want to bring together elderly people, small children, to play games, to explore art as a game form as well. Thank you, Annika. Thank you. Petteri, let's switch to meidän kieli. Eli mitä tällä kaikella tavoitellaan? Mitä odotetaan, että tästä kaikesta syntyy? Eikä tämä on nyt ensimmäinen, mä oon Jaakon kanssa ollaan keskustellut paljon, että onko tämä nyt ensimmäinen maailmassa, missä launchataan ja manifestoidaan pelitaiteena, ja mä sanoin, että on. Mä voin ottaa sen riskin. Eli me launchataan ihan oikeasti nyt taiteen muoto. Mä oon käyttänyt esimerkkinä muita taiteen muotoja. Esimerkiksi valokuvataide syntyi noin suurin piirtein 1982, kun se ensimmäistä kertaa tuli taidemuseoon, eli tuonne Helsingissä esittäytyi taiteen muotona. Sitä ennen sitä pidettiin dokumenttien osana, ja sitten launchattiin. Ja samoin on muitakin aloja ollut sillä tavalla, ja sen takia me halutaan nyt nostaa tämä asia, että nyt on se aika, että nyt manifestoidaan pelitaiteena. Olkaa hyvä. Yes. Kiitos Petteri ja Annika loistavasta avauksesta. Hei, hyvä yleisö, seuraavana kuullaan hieman musiikkia. Täällä on tulossa a cappella Another Castle, joka soittaa hieman teemamusiikkia Monkey Island-pelistä. Nautitaan siitä seuraavaksi. Kiitoksia.
Another Castle. Tollainen musiikki vei kyllä itseänikin tällaiseen oikein pelitunnelmaan. Kuvittelin itteni sinne Monkey Island-saarelle, että mitä kaikkea seikkailuja siellä voisi ollakaan itsellä. Hei, seuraavaksi tulee puhumaan Harold Hejaji, ja mä esittelen hänet englanniksi. I had a small discussion with Harold already before when we had lunch together, and I'm very excited in hearing Harold here, and soon we'll hear a little on what he has to offer for us, what is he going to tell to us. Harold Hejazi is a live artist, educator, and a game designer from Vancouver Island, Canada. His practice focuses on creating games and participatory performances in collaboration with the educational departments of museums and art galleries. Ladies and gentlemen, let's give a warm welcome for Harold Hejazi. Thank you, Antti. Hello, my name's Harold Hejazi. I'm one of the curators of the game art exhibition taking place next autumn here at Kouvola Art Museum. I thought I'd begin with a bit of a art history lesson. So in 1917, Marcel Duchamp enraged the art world with his iconic work titled Fountain, which simply consisted of a standard urinal, usually presented on its back and then placed in an exhibition. That was it. For this work, he simply purchased a urinal from the sanitary ware supplier and submitted it as an artwork by R. Mutt to the newly established Society of Independent Artists that Duchamp himself had helped found. The Society's board of directors, who were bound by the Society's constitution to accept all members' submissions, rejected Fountain, believing that the piece of sanitary ware, that it was a piece of sanitary ware and one associated with bodily waste and could not be considered as a work of art. It was indecent. People were appalled. This was something designed to go pee-pee in, and the great painter Duchamp was calling it an artwork. How dare he? That's not art. That's something you go pee-pee in, they cried. Fountain has been seen as a quintessential example of what is called a ready-made, an ordinary manufactured object designated by the artist as a work of art. The ready-made defied the notion that art must be beautiful. In doing so, Duchamp paved the way for conceptual art, work that was in service of the mind, rather than being intended only to please the eye. Marcel Duchamp would later be considered as a pioneer of Dada, a movement that questioned long-held assumptions about what art should be and how it should be made. Through his art, he challenged our notions of what art is to expand our ideas about what art could possibly be. Now, the purpose for this brief art history lecture is to point out that we have the same resistance taking place in contemporary art today with the medium of games. People might see a game in an exhibition and think to themselves, that's not art. That's just a toy. That's just something you play with. How dare they call that art? Several of the games in our upcoming exhibition question long-held assumptions about what games are, to expand our notions about what games could possibly be. I noticed I still have my mask on. I don't need it on. I'm going to take it off. I thought something was wrong. Okay. So yes, about the exhibition. So several of these games, they're questioning what games are. And the idea is to expand notions of what games could possibly be. The exhibition is not necessarily about games that have beautiful art or meaningful plots, while we have several visually exciting games as well, but rather games about exploring the very essence of play and gaming.
An example is games like 4 minutes and 33 seconds of uniqueness. The game is simple. A black screen with a white progress bar appears when you start. It then goes around the internet checking to see if there's other people playing and if they have the game turned on. If not, if you can go 4 minutes and 33 seconds without anyone else playing the game, then you win. Or games like The Plan. It's a fly simulator where you play as a fly ascending to the skies, pondering the pointlessness of its brief existence. This playful meditation on the purpose of life, and it only takes a few brief minutes to complete. So are these games? What do you think? So, some might adamantly reject these game examples as games, while others might fiercely defend their status as art games. But whether or not you agree about these games as being games, I think we can all agree that games like these evoke discussion and debate about their status as games or about the very nature of games themselves. There's always going to be those who cling to tradition, who reject innovation, and this will always be the plight of the avant-garde artist. But any art historian would agree that despite the criticism he received, Duchamp and the Dada movement was very important to the development of surrealism, conceptual art, and the important artistic movements thereafter. In the same way, games and the surrounding game art movement is important to the development of contemporary art, important for the ways we explore ideas and grapple with difficult subject matter. I'll end with a quote by Duchamp, who was actually a gamer himself, a passionate gamer. He was a chess player. The quote reads, "While not all artists are chess players, all chess players are artists." Thank you. Thank you so much, Harold. I think if you still want to continue discussing or want to learn more from Harold, I think Harold is totally okay if you want to catch him and discuss, because events like these are so good for networking and discussing, getting some new friends. Again, let's switch back to Finnish. Seuraavana tulee meille puhumaan Tuuli Saarinen. Tuuli Saarinen on vuorovaikutteista mediataidetta tekevä taiteilija, muotoilija ja kouluttaja Suomesta. Tuulin työ pyrkii herättämään kokijassa yhteyden ja etäisyyden kokemuksia käyttämällä ilmaisumuotona vuorovaikutteisuutta taideteoksen ja kokijan välillä. Annetaan Tuulille isot aplodit. I'm actually going to do this in English since it's an international event, and thanks to Harold, I'm remembering to take off my mask now. So thank you for that. Hey everyone, I'm Tuuli Saarinen, and as mentioned, I do interactive art and also work as a designer with digital media, and I've been working in this field for about 15 years, and the thing that got me started in it is video games, because there's such a powerful, masterful medium of using interactivity as a form of expression, which has always interested me, and it's something unique to interactive art. So interactive art and games, unlike other art forms, it invites the participant to directly interact with the artwork and to have an impact on the artwork. And we, as humans, tend to get very invested in things that we can impact. And so by utilizing that fact, interactive art can have a really deep
effect on the participant if used correctly or smartly. There's no correct way to do art, but there are methods that work better or worse for different purposes. But so to give an example of something like this, one of my favorite examples to use is Passage, a game by Jason Rohrer. It kind of simplifies this concept that I'm talking about to its very essence. And it is actually a game that we'll be showing at Poikilo in the fall. So you'll get to experience this yourself, if it sounds exciting. But basically in the game, you play as this very simplified character and you move around in a very kind of minimal world. And you can only see a small horizontal sliver of that world. And so the game is actually a kind of a meditation on life and the passage of time. And the way it communicates this is not only by limiting your view. So, you know, in life you can't see, you can only see so far into the future. You can only see so far in terms of what your choices are. So it limits your view in terms of kind of the game, the size of the game space, but also the future, so to speak, is blurred out. So you actually cannot see very far. And you can only go forward. You can never go back. I mean, we haven't invented time travel yet, so just like in life, you can only move forward. And the screen very much follows you very tightly. And the other thing is also that time passes. So each step you take, you lose years of your life. And this game ends when you reach 99. And obviously that's, you know, you die, as you do in life. And while you're playing this game, you encounter various different things as you do in life. You make various choices. Your field of view is very limited, so just like in life, you know, you can only make so many choices before you run out of time. And it might not necessarily sound like much when I describe it like this, but because you, as the participant, as the audience, as the player, are in control of this, you're the one making the choices, you're the one moving the character, it actually has a very profound impact when you're playing through it. It really kind of, it's simple, it's minimal, but it really kind of hits you. A lot of people say the same thing, so I'm hoping you'll have this experience as well if you come to Poikilo and see this game. And there's the whole exhibition is full of these kind of games. To me, at least, I feel strongly that all the games we chose for the exhibition have explored this kind of using interactivity as a form of expression, as a way to get people to explore different views of the world through the actions and the interactions in the game. So Passage does it in a simple way, but then we have more complex games as well that really explore this in more nuanced ways. And that's what I find very exciting about this medium and interactive art in general. So this is kind of what I'm hoping that everyone will get out of this experience, is experiencing this power of interactivity and what kind of actions they can take in games and what it can tell them about the world and maybe about themselves. So yeah, that's kind of the thoughts I'm leaving you with, and hope to see you in the fall to explore these games. Thank you. Kyllä on mielenkiintoisia puheenvuoroja yksi toisensa jälkeen. Suosittelen kanssa, että nyt kun niin pitkään kuin Tuulia näkee täällä, ja jos haluaa lisää kysellä Tuulilta hänen kokemuksistaan, niin varmasti voi mennä Tuulille juttelemaan, niin Tuuli kertoo. Nyt kun tässä on hyvin aikaa, niin minua kiinnostaa vähän tällainen, kun itse kun olen yhteisöpedagogin taustalla, mä tykkään aina vähän osallistaa porukkaa, niin en pyydä teitä mitään niin kuin tanssimaan tai venyttelemään, tai voitte tehdä toki niin, jos haluatte, mutta kun täällä on niin kuin peliteema nyt, niin haluaisin kysyä, että kuinka moni teistä on pelannut konsolipelejä? Nostakaa käsi ylös.
Wow, aika paljon. Okei. Kuinka moni teistä, a bit, ja kuinka moni teistä on sitten ihan tietokoneella pelannut pelejä? Kyllä, olette siis oikeassa paikassa. Tämä on oikea sali teille. Keskustelkaa, vaihtakaa niistäkin jossain vaiheessa ihmeessä kokemuksia, että mitkä on parhaita pelejä. Hei, seuraavaksi on tulossa taas musiikkia. Eli a cappella Another Castle jatkaa hienoa musiikkishowtaan Air It's Theme, eli Air It's Theme teemalla lähtee musiikkia seuraavaksi. Mahtavaa. Kyllä on hienoa musiikkia meille tarjottu jo kahden kerran. Hei, seuraavaksi olisi vuorossa Jaakko Kemppainen. Jaakko Kemppainen on pelisuunnittelija, joka työskentelee tällä hetkellä pelitaiteen läänintaiteilijana Taiteen edistämiskeskuksessa. Jaakko on työskennellyt pelien parissa parikymmentä vuotta, suunnitellen, käsikirjoittaen, ohjelmoiden, tuottaen, opettaen ja tutkien pelejä. Hänellä on digitaalisen kulttuurin ja pelisuunnittelun maisterin tutkinnot. Annetaan isot aplodit Jaakko Kemppaiselle. Mukava saada sut tänne. Kiitos, kiitos. Joo, onpas mukava olla täällä. Tämä on ollut aika pitkä jotenkin polku meillä tämän pelitaiteen pääkaupungin kanssa. Pari vuotta ollaan väännetty ja suunniteltu ja mietitty ja nyt me ollaan täällä avaamassa tätä hommaa.
Mä oon työskennellyt 3 vuotta nyt pelitaiteen läänintaiteilijana ja aina multa kysytään sama kysymys. Tänään muun muassa kysyttiin aamulla haastattelussa, että no mitä se pelitaide nyt sitten oikein on? En minä tiedä. Sori. Tietysti niin kuin yleensä lähdetään sitten miettimään, että no mitä se peli on ja mitä on taide, ja sitten, että niin kuin eihän näitäkään osata oikein määritellä kunnolla. Mutta nyt meillä kuitenkin on tämmöinen pelitaiteen pääkaupunki hankeprojekti, tapahtumakokonaisuus, älytön mahtava mylläkkä lähdössä liikenteeseen, niin kai meidän nyt jotenkin pitäisi tässä ottaa tähän asiaan kantaa. Ja ehkäpä otan tässä nyt silleen kantaa, että sanon, että pelitaiteen pääkaupunki on oikeastaan semmoinen niin kuin dialoginen tapa lähestyä tätä kysymystä ja yhdessä lähteä tutkimaan ja määrittelemään sitä, että mitä on pelitaide ja mihin se voisikaan mennä. No miten ihmeessä tämä nyt sitten voisi oikeastaan toimia? Niin kuin, miksi me ei tultu tänne niin kuin auktoriteettina sanomaan, että tämmöistä se nyt on, ottakaa tai jättäkää, mieluummin ottakaa. No musta tuntuu, että niin kuin taide hirveän paljon ja myös pelit, ne molemmat ne niin pakenee määritelmiä. Aina kun joku yrittää määritellä asian jotenkin, niin sitten joku toinen tulee ja tekee jotain, joka ei osu tähän määritelmään ja sanoo, että lälläs lää, olit väärässä. Niin tässä on varmaan ihan samanlainen meininki nyt tämän pelitaiteen kanssa. Ja siksi me pelitaiteen pääkaupungissa me oikeastaan, minusta tuntuu, että me tullaan esittämään hirveän paljon kysymyksiä. Kysytään ihmisiltä, että niin kuin, tuntuuko susta, että tämä on taidetta? Tuleeko sulle semmoinen kokemus, semmoinen esteettinen kokemus, kun sä tuut tänne meidän niin kuin teosten äärelle, sä tuut meidän teosten keskelle, sinne ytimeen? Koska pelithän on semmoinen taiteenlaji, jossa ei ole katsojia, siellä on kokijoita, siellä on ne pelaajat, ja pelaajat on vastuussa siitä, että se niin kuin teos toteutuu ja homma etenee. Me esitetään kysymyksiä. Saattaa olla, että me joskus onnistutaan antamaan myös vastauksia joihinkin kysymyksiin, joita joku on esittänyt tai sitten ei ole esittänyt. Mutta esitetään rohkeita väittämiä kuitenkin sitten niin kuin aiheen tiimoilta. Kuten Petteri hienosti esitteli siellä jo rohkeita väittämiä, että nyt lähdetään niin kuin määrittelemään tätä hommaa ja kukaan ei ole tehnyt tätä aikaisemmin. Katsotaan, tuleeko tästä meille sanomista. Tietenkin tämän sanomisen suhteen tämä niin kuin oikeastaan on myös sitä, että me lähdetään kyseenalaistamaan asioita. Me lähdetään kyseenalaistamaan sitä, että mitä on pelaaminen. Pitääkö pelaamisen olla aina hauskaa? Pitääkö jotenkin pelissä voittaa? Voiko pelillä olla jotain muita niin kuin merkityksiä? Voiko se kertoa meille jotain meistä ihmisinä jollakin ei-perinteisillä pelillisillä menetelmillä? Lähestytään kysymystä jostain taiteen suunnasta, kuvataiteesta. Mitä se voisi tarkoittaa, että me tullaan niin kuin, vaikkapa veistostaiteesta kohti pelejä? Minkälaisia pelattavia teoksia me voitaisiin tehdä tässä risteyskohdassa? Me halutaan rikkoa rajoja. Me halutaan rikkoa pelien ja taiteiden rajoja. Me halutaan rikkoa ehkä soveliaisuuden rajoja jossain vaiheessa. Katsotaan, miten sen kanssa käy ja heitetäänkö meidät pihalle sitten myös museosta, ja kuten minut heitetään kohta tältä lavalta. Ja miten me tehdään tämä täällä pelitaiteen pääkaupungissa, tämä koko homma? Mulla on semmoinen visio, toivekuva ja haave, että me tehdään tämä tapahtumien ja toiminnan kautta. Me järjestetään täällä paljon erilaista tekemistä, näkemistä, koettavaa, mutta myös tuottamista, yhdessäoloa, yksinäänoloa, mahdollisuuksia olla hetken aikaa ihan itsekseen vaan ilman muita ihmisiä. Ja sitä kautta me pureudutaan näiden kysymysten ytimeen. Me tullaan tutkimaan pelien suhdetta muihin taiteisiin, esimerkiksi siten, että me niin kuin mietitään
muita taiteen lajeja osana pelitaidetta. Ollaan nähty tänään ja kuultu oikeastaan pelimusiikkia, ihan niin kuin siis oikeiden ammattisäveltäjien pelejä varten säveltämää hienoa musiikkia. Ja sehän on niin kuin taiteen laji, joka on otettu osaksi digitaalista pelitaidetta ja no ehkä peliviihdettä myös. En halua lähteä kysymään nyt, vai pitäisikö oikeastaan? Mähän sanoin, että me rikotaan rajoja ja tutkitaan asioita. Pitäisikö meidän niin kuin sohasta tätä niin kuin viihteen ja taiteen niin kuin rajapintaa, että niin kuin, voiko taide olla viihdettä vai voiko viihde olla taidetta ja pitääkö tätä edes kysyä tätä kysymystä? Onko tämä ihan pöljä kysymys? En anna tähän vastauksia nyt, mutta me voidaan keskustella aiheesta dialogisesti vaikka tuolla sitten tämän striimitilaisuuden jälkeen, vaikka tuolla pihalla sitten. Me halutaan tutkia pelien suhdetta muihin taiteisiin myös tietynlaisena niin kuin poikkitaiteellisen tuottamisen tämmöisenä fasilitoijina, silleen, että me tuodaan eri taiteenalojen tekijöitä yhteen, työskentelemään yhdessä, oppimaan toisilta, tekemään jotain semmoista niin kuin uutta, kokeilemaan, tekemään virheitä myös. Siis rajoja ei voi löytyä ennen kuin joku ylittää ne rajat. Ja jos sä et koskaan tee virheitä, sä et ole ollut tarpeeksi rohkea. Mä haluan, että me ollaan rohkeita, me tehdään vähän virheitä, opitaan niistä, nähdään, että no tää nyt meni vähän mönkään, mutta yritetään uudestaan. Sillähän pelit toimii. Ja tietysti pelit ihan vaan peleinä. Et otetaan tuolta niin kuin peleiksi tehtyjä teoksia, pelataan niitä, koetaan niitä, mietitään mitä ne herättää meissä, minkälaisia tunteita me saadaan niistä peleistä. Sitten tämä seuraava juttu mua jotenkin niin kuin hurjan paljon on kiehtonut tämän mun läänintaiteilijauran ajan. Pelien suhde yhteiskuntaan ja niin kuin tavallaan se, että niin kuin miten nykyaikaiset pelit pystyy oikeastaan tosi taitavasti nostamaan esiin semmoisia niin kuin yhteiskunnan kipupisteitä, joita me ei välttämättä niin kuin osata oikein muuten käsitellä. Miten pelit pystyy näyttämään meille toisia mahdollisuuksia, näyttämään meille toisia todellisuuksia. Meistä tulee semmoisia kokijoita ja tekijöitä, jotka saattaa sillä pelimaailman sisällä, sen taikapiirin sisällä muuttaa historian kulkua ja tulevaisuuden kulkua kokeillen, leikitellen. Ja tietysti se sitten opettaa meille jotain siitä, että keitä me ollaan ihmisinä, mikä tämä meidän niin kuin yhteiskunta on. Ehkä jopa siitä, että minkälainen on maailmankaikkeus, minkälaiset lait meidän maailmankaikkeuden taustalla toimii. No, tämä on tietysti niin kuin yksi puoli tätä pelit- ja yhteiskuntakysymystä on se, että miten pelit käsittelee yhteiskuntaa, miten niin kuin pelien tekijät on ottanut tämän homman niin kuin hanskaansa. Tämä mun sukupolvi, tämmöiset vajaat 50-vuotiaat, jotka ollaan kasvettu digitaalisten pelien parissa oikeastaan niin kuin koko ikämme sieltä lapsuudesta asti. Siis mäkin olen niin kuin 80-luvun alusta asti pelannut 6-nelosella aina, kun semmoinen on tullut vastaan. Ja sitten joskus tuli myös jotain toisia tietokoneita, joilla pelattiin. Mutta totta kai se, kun siis tässä on niin kuin 40 vuotta kohta niin kuin pelihistoriaa takana, niin kyllähän se niin kuin vääjäämättä vaikuttaa siihen, että miten mä katson maailmaa, minkälaisten niin kuin linssien ja mahdollisuuksien läpi mä koen sen, että mikä on mahdollista, mikä on mahdotonta ja mitä niin kuin mä haluan tehdä täällä. Tähän oikeastaan sitten tämä kääntyy myös semmoisen niin kuin upeaan kysymykseen kuin kulttuurihyvinvointiin. Tuossa kun pandemia tärähti käyntiin pari vuotta sitten, niin WHO, maailman terveysjärjestö, sanoi, että hei, että
videopelit on oikeastaan hirveän hyvä niin kuin semmoinen keino jotenkin niin kuin kuluttaa aikaa, viettää aikaa toisten ihmisten kanssa, vaikka me ollaan niin kuin jotenkin jumissa siellä kotona. Mutta niin kuin, virtuaalimaailmoissa me voidaan silti toimia yhdessä toisten ihmisten kanssa, me voidaan tavata meidän ystäviä. Ja kyllä mun mielestä sille, että jos niin kuin WHO näin sanoo, niin kyllähän sitä on vähän niin kuin parempi uskoa. Että peleillä on hyvinvointivaikutuksia, kuten taiteilla on hyvinvointivaikutuksia ylipäänsä. Ja totta kai siis pelitaiteillahan on ihan järkyttävät hyvinvointivaikutukset. Lähdetäänpä nyt sitten yhdessä kehittelemään tätä, että mihin tämä voikaan mennä, niin kuin tämä pelitaiteen hyvinvointivaikutushomma. No tämä ehkä niin kuin kiteytyy jotenkin, nyt tämä niin kuin yhteiskunnallinen kysymys siihen, että niin kuin tosi paljon vielä silloin kun aloitin tämän työn, niin mielipide oli se, että pelaamisen pitää olla hauskaa. Nyt ihmiset alkaa ymmärtämään, kiitos minun työn, että pelaaminen ei ole aina hauskaa. Mutta pelaaminen parhaimmillaan se on niin kuin merkityksellistä ja niin kuin, hyvästä pelistä, kun me tullaan ulos, kun me pelataan hyvää peliä, me koetaan siellä jotain semmoista, joka muuttaa meitä ihmisinä. Tämä on vähän semmoinen niin kuin campbellilainen niin kuin, sankarin matka, että niin kuin lähdetään reissuun ja niin kuin kohdataan vaaroja ja löydetään sitten niin kuin joku tämmöinen elämän eliksiiri ja tullaan ulos sieltä tarinasta niin kuin muuttuneena ihmisenä. Paras peli on semmoinen, että mä lähden pelaamaan sitä vähän epäillen, mutta sitten se vie mut mukanaan. Me käydään yhdessä läpi mielenkiintoisia, vaikeita haasteita, voitetaan niitä, opitaan niistä ja sitten kun peli päättyy, mä tulen sieltä pelistä ulos, niin mun elämä on rikkaampaa. Mä olen oppinut jotakin maailmasta, elämästä, ihmisyydestä. Joo. Tässä puolessa välissä tätä puhetta nyt sitten katoin kelloa, että vieläkö kerkee. Mä halusin vielä nostaa tässä lopussa oikeastaan pelien tekijät tähän framille. Pelien tekijöinä tietysti ajatellaan helposti niitä taiteilijoita ja niitä ammattilaisia, jotka tekee hienoja kaupallisia tuotteita, työskentelee Supercellillä, Roviolla, muissa upeissa suomalaisissa firmoissa, tuottaa meille niin kuin valtavat määrät veroeuroja ja niin kuin, toimivat siellä niin kuin tämän kulttuurimuodon semmoisina niin kuin näkyvinä lähettiläinä, tai ainakin heidän teoksensa ovat sitten niin kuin tämmöisiä näkyviä tuotoksia siellä. Meillä on tekijöinä myös tietysti semmoisia visionäärejä ja kokeilijoita, jotka ei sitten välttämättä jostain syystä pysty tai eivät edes halua niin kuin tienata tätä elantoaan tekemällä pelejä, koska heillä on jotain muuta sanottavaa, jotain semmoista, jota ei voi niin kuin tavallaan rahalla mitata, jotain viestiä meille muille ihmisille. He haluavat niin kuin, kertoa meille jotain. Voi olla, että siitä ihmiset ei sitten halua maksaa, koska se ei näytä niin hienolta, mutta se on äärimmäisen tärkeää, että meillä on semmoisia tekijöitä, jotka lähtee kokeilemaan sitä, että mikä on mahdollista. Meillä on tietysti myös paljon harrastajia, siis pelin tekemisen harrastajia. Digitaalisten pelien tekeminen on nykyään oikeastaan aika yksinkertaista. Meillä on paljon ilmaisia työkaluja, joilla ihmiset voi alkaa tekemään pelejä ja niitä saadaan myös levitykseen. Ja näin me saadaan niin kuin, jaettua meidän niin kuin mukavia harrastusjuttuja niin kuin sadoille ihmisille, ehkä joskus jopa miljoonille. Mutta tietenkään tämä niin digitaalinen puoli ei ole se ainut juttu. Pelin tekeminen on hirveän helppoa, kun aloittaa vaikka lautapeleistä tai korttipeleistä. Tai ottaa jonkun vanhan klassikko lautapelin, vaikka Afrikan tähden tai Monopolin, ja lähtee muuttamaan siitä niin kuin yksi sääntö kerrallaan sitä pikkuhiljaa uudeksi peliksi, toisenlaiseksi. Lähtee kokeilemaan sitä, että mitä sieltä löytyy. Voisinko mä sanoa tämän pelin avulla jotain? Ehkä mä teen tästä vaan semmoista kivaa viihdettä, jonka avulla me hetkeksi unohdetaan tämä niin kuin hullu maailma, mikä tässä meidän ympärillä pyörii nyt. Ja sekin on ihan ok. Se on tosi hienoa, että meillä on myös mahdollisuus olla vähän aikaa jossain muualla.
Niin, pelin tekeminen ei ole vaikeaa. Peleillä voi ilmaista itseään, peleillä voi sanoa tärkeitä asioita, mutta ei ole pakko. Voi vaan hassutella, leikitellä, viettää aikaa ystävien kesken, myös, niin, paitsi pelaamalla, myös pelejä tekemällä. Sid Meier on joskus sanonut suunnilleen niin, että peli on sarja merkityksellisiä valintoja. Ja ehkä tämä pelitaiteen pääkaupunki on myös samanlainen jonkunnäköinen semmoinen seikkailu, jossa me yritetään tehdä merkityksellisiä valintoja. Jos me mietitään tätä pelitaiteen pääkaupunki niin kuin kokonaisuutta, meillä on jonkunnäköinen arvio siitä päämäärästä tiedossa. Meillä on se niin kuin maali, niin kuin peleissä on maali olemassa. Joku semmoinen tavoite, jota kohti me pyristellään. Vastaan tulee haasteita, me onnistutaan niiden kanssa, me epäonnistutaan niiden kanssa, meitä rangaistaan, jos me onnistutaan, meitä palkitaan, me innostutaan, mennään eteenpäin, otetaan isompi pallo käteen, niin yhtäkkiä me ollaan silleen, että mitenkäs me nyt tämän kanssa pärjätään. No ei muuta kuin tulta päin vaan ja kokeilemaan ja niin kuin pusketaan eteenpäin. Kuten peleissä voi olla, että meidän pelitaiteen pääkaupungissa myös tämä niin kuin paitsi lopputulos, mutta varsinkin tämä matka sinne kohti sitä lopputulosta, se on epävarma. Me ei tiedetä vielä, mitä tässä tulee tapahtumaan. Meillä ei ole askelmerkit selvillä. Ja sen on huomannut siinä, että kun me ollaan tästä puhuttu, me ollaan niin kuin järkätty näitä tapahtumia ja niin kuin viety tätä asiaa eteenpäin, niin yhtäkkiä tulee jostain takavasemmalta joku semmoinen toinen projekti, että hei, että me ollaan tekemässä tämmöistä, voitaisiko me tehdä tätä teidän kanssa? No eipä oltu suunniteltu, kuulostaa hyvältä, tervetuloa mukaan. Eli tässä on semmoinen niin kuin mahtava jotenkin semmoinen ennakoimaton fiilis, ja eihän tässä muu auta muuta kuin suurin piirtein johonkin suuntaan, että tuolla on se, mitä me halutaan saada lopulta aikaiseksi. Katsotaan, mitä tässä välillä käy. Kiitos. Kiitos Jaakko. Inspiroivia ajatuksia paljon Jaakolta. Mulla tässä pakko kohta vielä yksi musiikkiesitys eessä, niin itsellä kun on musiikkitaustaa, niin tarttuu, kun Jaakko jossain vaiheessa puhuu musiikista, niin kyllähän niin musiikki on supertärkeä osa pelimaailmaa. Ja itselläkin kun muistelee jotain tiettyjä pelejä, mitä on joskus vaikka opiskeluaikoina Skyrimiä tullut vaikka pelattua, niin sitten kun muistaa vaan sen niin musiikin, jos se alkaa soimaan päässä, niin sitten muistot vierii siihen pelimaailmaan, mitä se peli tarjosi. Et kyllä se on tärkeä osa ja mulla yksi toinen merkityksellinen asia, mutta kerrotaan se tämän musiikkiesityksen jälkeen. Eli vielä kerran Another Castle esittää kappaleen Still Alive. Olkaa hyvä. This was a trial, I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Ambitious science, we do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of game. And the sense is done at when we can move down for the people who are still alive. I'm not even angry. I'm being so sincere right now. Even though you
you'll catch me still talking with the science student. When I look out there, it makes me glad about you. I've experiments to run, there is research to be done on the people who are still alive. And maybe I am still alive. I'm doing science and I'm still alive. I feel fantastic and I'm still alive. When you're dying, I'll be still alive. And when you're dead, I will be still alive. Still alive. Still alive. Iso kiitos vielä kerran a cappella -yhtye Another Castle. Me vedetään seuraavaksi Annikan kanssa vähän tätä tuntia yhteen. Siellä oli vaikka mitä puheenvuoroja. Siellä oli vaikka mitä. Ihan Superinspiroitunut olo. mielettömiä puheenvuoroja. Tämän takia mä halusin pitää oman puheeni erittäin lyhyenä, koska mä fasilitoin ja he tuovat sen kaiken upean sisällön. Niin kiitoksia kaikille puhujille. Kiitos paljon. Täällä on vielä viimeisenä ehkä yhteistyökumppaneita, joita voisi kiittää, niin kun sulla ei kuulu mikistä nyt jostain syystä, niin Eikö? ei tainnut kuulua, vai kuuluuko? Ei, no jostain syystä ei. Kuuluu. Niin, Mä voin tulla huutelemaan tänne. niin, sä voit aukoa suuta ja mä puhun. Eli kiitos tosiaan yhteistyökumppaneille Kymin osakeyhtiön 100-säätiölle, Kouvolan Lakritsille, Kouvolan asunnoille, Edukolle, Kouvolan kaupungille, Xamkille, Poikilolle sekä Taikelle. Ja vielä Vihurirahastolle vielä viimeisenä, kiitos. Hei, lupasin vielä viimeiset sanat sanoa tästä, kun tuosta Jaakon puheesta vielä jäi yksi ajatus mulle kanssa mieleen, kun Jaakko puhui pelaamisen merkityksellisyydestä, niin mä sitä rupesin kovasti miettimään, että pelaaminen on merkityksellistä, siellä on ongelmanratkaisua ja tiimitaitojen oppimista. Mä kun kerroin tuossa päivän aluksi, että työskentelen eSports-hankkeessa, niin on paljon nähnyt kymenlaaksolaisia nuoria koululaisia, ja näin tämän merkityksellisyyden monta kertaa käytännössä, että kun nuoret lukiot pääsivät pelaamaan e-urheiluturnauksessa vastakkain, niin muistan sen, kun siellä on nuoret, ketkä oikeasti tulee kertomaan jälkeenpäin, kun ne on päässyt pelaamaan. Me ollaan viety Elimäen lukiolaisille pokaali siitä, kun ne voitti lukioiden välisen e-urheilukilpailun, niin siellä tuli nuoret sanomaan, että tämä on tosi makea juttu. Tässä oikeasti eka kertaa niin tunsi siltä, että niin oli koulun aikana jotain kivaa. Että siellä voi vaikka mitä merkityksellisiä tarinoita syntyy pelaamisen kautta, että se maailma on niin loputon siellä. Että nähkää pelaamisessa kaikki se hyvä ja rikkaus ja tutustukaa kaikkeen siihen, mitä kaikkea pelimaailma voi Kymenlaaksossa sulle ja sun lähipiirille tarjota. Kiitos oikein paljon kaikille.
aloitellaanko, ollaanko tällä niin kuin Euroviisu-tyylisesti tässä Tehdäänkö vaikka? Euroviisu? Tehdään Euroviisu. No niin. Tehdään vaan. Ollaanko me, milloin me ollaan niin kuin online? Okei, mennään. No niin, ja suhun päin katsottiin. No niin. Loistavaa, hei. Me ollaan nyt täällä niinku Capital Art Game päivä jatkuu. Niin me just tässä Annikan kanssa sovittiin, että me ollaan tällä Euroviisu-kaksikko nyt, niin minkälainen avaus sun mielestä Annika nyt tälle päivälle oli? No ihan mahtava avaus ja ihan mielettömiä puhujia ja sen takia mä itsekin halusin pitää puheeni oikeasti erittäin lyhyenä, koska se substanssiosaaminen löytyy nimenomaan täältä Jaakolta, Tuulilta ja Haroldilta. Niin ihan mahtavaa. Kyllä, ja täällä on tosiaan tässä Kouvola-talolla vaikka mitä erilaista tapahtumaa, niin mitäs kaikkea? Me tehdään tällainen niin pieni tällainen niin kierros siihen. Mä lähden ihan niin tällainen niin out of the box, että mä en tiedä yhtään mitä tuolla tapahtuu, mutta osaatko silleen niin streamiin kertoa, että vähän suurin piirtein, mitä me tullaan niin näkemään? Joo, siis meillä on täällä paljon pelejä, mitkä on meidän opiskelijoiden tekemiä, eli löytyy Xamkilta sekä Edukolta erilaisia opinnäytteitä ja sovelluksia, applikaatioita. Valitettavasti striimiä se ei ehkä näy niin hyvin kuin täällä paikan päällä, mutta niihin pääsee myös tutustumaan myöhemmin sitten vuoden aikana. Lupaan sen. Yes, tää on jännää. Mulla ei mitään hajua, mitä me täällä nähdään, mutta mä oon tosi innostunut. Eli mihin suuntaan me lähdettäisiin eka? Tänne. Let's go. Täällä on muutenkin hauska tunnelma. Täällä on erilaista musiikkia kuultu koko päivän ajan. All right. Joo. Yes. Tämä on Tarita Karhulahti, eli hän on 4. vuoden peliohjelmoinnin opiskelija, ja tämä on pienen tiimin kanssa tehty tämmöinen fotorealistinen elokuva, lyhyt elokuva, joka on niin kuin peli. Se on vähän niin kuin peli, mutta vähän niin kuin elokuva. Joo. Eli tässä on nyt esimerkiksi vain näytteitä siitä, mitä Xamkissa tehdään ja mitä siellä osataan tehdä. Että aika mageeta. Ihan älyttömän makeen näköinen, kun katsoo noita grafiikkojakin ihan suoraan tuossa, niin tulee jotenkin sellainen fiilis, eikö täällä ole mitään paikkaa, missä voisi kokeilla vielä tätä, niin kun se lähtee matchaan. Tiedätkö sä yhtään, missä tätä pystyisi kokeilla sitten? Mun käsittääkseni tämä on vasta tässä vaiheessa, että sitä ei voi vielä pelata. Mutta se voi jossain vaiheessa, jännittävää. Tai sitten se jää vaan elokuvaksi. Mä en tiedä. Niin. Tämä on jännittävää. Tämä on todella jännittävää. Kyllä, mutta näyttää ihan tälleen, kun itsekin on jonkun verran pelimaailmaa tiedän, niin toi on semmoinen, mitä oikeasti kannattaa vähän seurata. Eli mikä oli heidän nimi vielä? Tarita Karhulahti. Tarita Karhulahti. Ja projektin nimi on Empty Shell. Empty Shell. Mielenkiintoista. Mihin suuntaan sitten jatketaan, Annika? Mihinkä sitten? Seurataan Annikaa. All right. No nyt täällä on iloinen herrasmies Showroom AR esittelemässä. Mikä sun nimi on? Jarno Kankainen. Hauska tutustua, Jarno. Mitä täällä oikein tapahtuu? Mä oon täällä esittelemässä Showroom AR, mikä on siis mun ja ton kaverin tekemä tommonen AR-sovellus, missä siis niinku taidenäyttely puhelimessa. Taidenäyttely puhelimessa. Nyt on mielenkiintoista. Mieletön. Siis aivan mieletön. Mä oon ihan fiiliksissään tästä. Taiteilijana itse oikein, siis ihan mieletön. No kerro vähän lisää. Mikä on sun rooli tässä? Mä oon itse ollut enemmän niinku front-end-ohjelmoijana. Mä oon tehnyt kaiken lähinnä niinku näkyvän työn ja sit meillä on toi Mikael nimenomaan tehnyt enemmän sitä backendia ja tällaista mekaanista työtä ohjelmointia. Että sen saa tällä hetkellä oikeastaan ladattua Play Storesta. Se on avaimessa testauksessa siellä ja sitä pääsee kokeilemaan. Siellä on oikeastaan tästäkin tapahtumasta on taidegalleria oikeastaan olemassa, että sitä pääsee sieltä kurkkaamaan. Eli kuka tahansa striimissä oli ja nyt voi käydä saman tien lataamassa ja pääsee testaamaan sitä. Mahtava juttu, all right. Miten sulla nyt kun sä näet pelintekijänä, näet sun, sun oman babyn käytössä, niin miltä susta oikein tuntuu, että nyt sä pääset olemaan täällä esittelemässä? Siis tää on kuin ensimmäinen projekti jotenkin vihdoinkin vähän ottaa tulta alle, et silloin paljon motivaatiota ja potentiaalia olla niitä isoja sovelluksia ja tällaisia keksintöjä, niin kyllähän se aina motivoi eteenpäin koko ajan tekemään uutta ja päivittelee. Mainiota. Onko sulla unelma, että se just tulevaisuudessa kanssa, totta kai nyt elämä voi viedä sinne sun tänne, mutta onko sun sellainen sisin motivaatio, että sä haluaisit pysyä just tällä pelialalla ja kehitellä uusia asioita? Kyllä tätä on nyt
melkein yli 5 vuotta opiskeltu. Kyllä se melkein pakko joko pysyy tällä alalla, että ei kehtaa enää vaihtaa minnekään. No just näin. No, jos niin kuin, toivoisit nyt niin kuin kaikkien kuulijoiden tai kuka tahansa siellä striimistä tätä seuraa, niin jotain vielä niin kuin loppuun sanoa tähän showroomiin liittyen, niin onko joku sellainen viimeinen kommentti vielä? Viimeinen kommentti. Testatkaa mahdollisimman paljon, niin saadaan tietää, että miten se toimii. Mahtavaa, palautetta halutaan siis. Upea juttu. Kiitos paljon Jarno. Jatketaan eteenpäin. Alright, no täällä on joku niinku ihan häppenikin käynnissä. Tässä on ainakin... Tää on Minecrafti. Noniin. Voi rakentaa Unelmiensa Kouvolan. Unelmiensa Kouvola. Me tultiin katsomaan. Mitäs kaikkea kivaa täällä voi tehdä? Meillä on siis käytännössä meillä on käytännössä Minecraftin kartta täällä, Minecraft Kouvola valmiina, ydinkeskustaa. Se on vielä prototyyppiä, siinä on vielä hiottava aika paljon. Mutta esimerkiksi pelaaja on mahdollista, täällä on yksi testirakennus, niin ottaa kopio sitä itselleen ja rakentaa tässä mitä haluaa. Hän voi purkaa koko talon ja rakentaa uuden tilan, tai hän voi vaikka vaan koristella tämän prototyypin. Käytännössä mielikuvitus on rajana, mitä voit tehdä. Kuinka paljon tuommoisen tekemiseen on mennyt aikaa? No siis tämä itse kartta, niin sitähän ei ole tehty käsin, vaan se on otettu korkeuspistedatana, niin kopioitu vaan tänne. Se on katsonut käytännössä, missä kohtaa menee jonkun rakennuksen katto, ja siihen asti tehnyt palikoita. Eli mä en tiedä ihan itse asiassa tarkkaa prosessia, mä en ole tehnyt sitä, mutta näin olen käsittänyt sen. Sitten se itse kopiointi tämän alueen, niin se tapahtuu välittömästi käytännössä. Mä oon ihan niinku blown away. Tässä niinku suu auki koko ajan, niinku, että wow, tää on tosi makeeta. Siis sä opiskelet itse jossain tällä hetkellä vai? Mä oon edukoululla toisen vuoden opiskelija tällä hetkellä, tieto- ja viestintätekniikkaa. Sitten tulisi olemaan ohjelmistokehittäjä sitten. Okei. Miten kun sä oot tällaisten projektien parissa ja opiskelet ohjelmistotekniikkaa, niin onko sulla unelma, että se jotenkin niin sun tulevaisuuden työ sitten liittyisi jollain lailla myös pelimaailmaan? No siis, itsellä on haaveena ainakin harrastusprojektina joskus tehdä oma peli, mutta en ole varma, onko tämä sitten työllistymisala, minne aion mennä. Sitä en ole vielä miettinyt loppuun asti. Jos sun pitäisi nyt tälleen niin kuin jotenkin kuvata sitä sun unelmien peliä, niin uskallatko vielä paljastaa yhtään, että minkälainen olisi sun unelmien peli, jos se jotain pystyisi vähän niin kuin antaa pientä teaseria? No, en osaa sanoa vielä. Miettiminen on työn alla. Pysykö se salaisuutena? Mutta upeata, mitä te olette päässyt tänne rakentamaan, niin tämä on aika mielenkiintoinen case. Ja, niin se oli tosiaan, niin siinä on ihan niin kuin Kouvolan kartta on Minecraftissa nyt. Aika mielenkiintoista. Täällä suunnassa jonkin matkaa eteenpäin olisi matkakeskus esimerkiksi. Kuten tuossa pyörivällä videolla kohta saavuttaisi sinne, niin tässä on ydinkeskustaa tallennettuna, mutta se pystyisi laajentamaan halutessa koko Kouvolan alueellekin. No nyt kun minä ja Annika kun ollaan Xamkista, niin pystyykö se näyttää, siis onko Xamkikin siellä jossain? Mä en tiedä, missä Xamki on täällä Kouvolan seudulla, joten en osaa sanoa. Xamki ei taida vielä olla, mutta siitä kyllä puhuttiin, että se olisi mielenkiintoista, että voitaisiin saada sinne Xamkia, opiskelijat voisivat vähän rakentaa oman näköistään kampusta. Koska sitähän tässä on kyse, että tavallaan aletaan rakentaa sitä unelmiemme Kouvolaa. Että me voidaan oikeasti kysyä vähän Living Lab-tyyppisesti asukkailta, että mitä ne haluaa, että täällä on ja minkälaisen puiston te haluaisitte kehittää, tai minkälainen kerrostalon piha voisi olla. Esimerkiksi Kouvolan asunnot on tässä mukana ja he pystyvät tätä myöskin hyödyntämään sit ihan niin kuin, rakennusten ja piha-alueiden suunnittelussa. Niin pelejä voidaan hyödyntää myöskin ihan tämmöisiin konkreettisiin haasteisiin. Niin kuin apukeinoksia voidaan, vähän niin kuin kyselytutkimus, mutta ehkä pikkasen mieluisampi kuin täytellä lippulappusia. Siis aika hauskaa. Sellaista kyselyä mäkin voisin tehdä. Niin mäkin. Mä ainakin haluan rakentaa tätä. Niin. Tosi mielenkiintoista. Ja kiitos esittelystä kanssa. Sulla tuli ihan tuollainen niin ammattimaisen suora esitys. Suoraan vaan mikki käteen ja sitten sieltä tuli tarinaa. Niin mahtavaa. Hei, kerro vielä, että niin tälleen, että kun miten sä uskoisit, että miten tämmöistä Kouvola-mappia pääsisi sitten kokeilemaan? No siis, kun tämä julkaistaan, niin
voisin uskoa, että Kouvolan kaupungin omille sivuille tulisi tämän palvelimen osoite, jossa omistat Minecraftin lisenssit, niin sä voisit tulla ja hypätä vaan pelaamaan tälle palvelimelle. Aika mielenkiintoista. Niin siitä jäädään sitten odottelemaan, että missä vaiheessa se on mahdollista. Hei, kiitos sulle. Samoin. Me jatketaan tässä vielä eteenpäin. Ja eikö meillä ollut... Täällä on taidetta, ollaan kaiken taiteen keskellä. Menossa parhaillaan. Joo. Kamera pääsee siellä hyvin seuraamaan, että missä oikein mennään. Kouvola on niin hieno sellainen kohtaamispaikka muutenkin, että täällä on aina kiva nähdä ihmisiä. Tää on ihana. Mitäs tykkää tästä meidän retrovaloista? Retrovaloista? Tuolla tolpissa on Joo, upea. Niin se on vielä. Aa. Siinä tulee vielä sellainen niin kuin pelimäinen 80-luvun tunnelma. Mun mielestä jossain vaiheessa niin kuin tuli entistä enemmän niin kuin tuli peleihin myös se, että tai oikeastaan niin kuin TV-ohjelmiin tuli niin kuin tällainen niin kuin 80-luvun vibe. Musta tuntuu, että se oli pelimaailmasta. Mä en tiedä. Peli vielä. Yksi peli vielä. Mennään katsomaan vielä yksi peli. Täällä on. Mennään tähän näin Kouvolan Lakritsin ison kyltin viereen, joka on muuten myöskin mukana. Heille tulee upeita pelejä heidän uusiin toimitiloihin. Esimerkiksi Kouvolan Lakukin on aika vahvasti mukana tässä meidän prokkiksessa. Niin. Yes. Mielenkiintoista. Päästäänkö me tätä kokeilemaan sunkaan? Yes. Alright. Nyt tätä mä oon odottanut. Mä tuun. Haluatko? Mä todellakin haluan. Ota se toi hiiri. Mä otan. Dessata vähän käsiäsi. Totta. Mä voin pitää sun mikkiä. Yes. Oho, se vähän pärskä. Se ei haittaa. Ei haittaa. Noniin. Jos voisimme oppia rakastamaan tilaa yhtä syvästi kuin nyt olemme ajan lumoissa. British Museum pääkerroksen käymälätiloihin viettävässä portaikossa haisee tavalla, jossa ei ole hajuakaan erosta ihmisten välillä. Museon kahvilan aurinkokiilassa. Mä jatkan tätä, mä otan vielä sellaisen dekkarimaisemman äänen. Museon kahvilan aurinkokiilassa istuu nainen, jonka hengityksen kuulee usean pöydän päähän ja vielä ylempiin kerroksiin. Mutta eri kerroksien vitriinin sisällä olevaa muinaista ei haista. Se on aaveiden ruokaa. Tämä on mielenkiintoisen kuuloinen peli. Et ole varma, onko se osa horisonttia, kasvoja, maisemaa, vaiko vain halkeilevaa maalia. Niinpä ainoa asia, josta jäämme paitsi, on aikalaisuus. Kerroksittain hierarkioita, kiveää sisältävä leipä, kultarahoja sisältävä arkku, myriadeja loisia sisältävä suurempi kokonaisuus, tyystin syöty piirakka, muovipussin sisältävä haikara, aukiolajat. Mikä tää juttu on? Mielenkiintoista. Tämä on Platonista yskintää -niminen peli. Ja nyt sä saat valita. Joo. Haluatko itse? Mä voin ottaa. Eli valitse tuolta, minkä sanan sä haluat. Ja sitten katsotaan, mitä sieltä paljastuu. Mä valitsin sanan ajan, ja täältä tulee jatkuvaa, sanotaan, että jatkuvaa, ilmeisesti peruuttamatonta etenemistä menneisyydestä tulevaisuuteen nykyhetken kautta. Alright. Eli tämä peli perustuu, tämä on selaimessa pelattava peli, Platoninen yskintä, ja sä saat niin kuin erilaisia lopputuloksia siitä riippuen, mitä sä luet ja mitä sä klikkailet. Eli sä klikkaat noita eri sanoja, nytkin tuolta on tummennettuna taloista ja valojen, ja sitten se antaa sulle erilaisen jatkumon tähän peliin. Eli tämä on tavallaan niin kuin siinä pelitaiteen essenssissä jotenkin, että sinä itse teet jotain ja sä vaikutat siihen pelin lopputulokseen, ja sitten onhan tämä muutenkin upeata kerrontaa. Eli tämä on nyt sitä taiteellisuutta, mitä peleissä voi olla. Eli tämä on semmoista, mitä Jaakko puhuu koko ajan tuossa. No kyllä. Eli pelitaide on niin moninainen, niin kuin Jaakko sanoikin, niin on ihan turha alkaa tavallaan määrittelemään niin tarkasti, koska se on vähän kaikkea. Se on vähän kaikkea. Se voi olla lautapeli, se voi olla yhdessä rakennettu lautapeli. Et esimerkiksi tällaistakin meille on tulossa. Me halutaan, että vaikka isovanhemmat ja lapsenlapset rakentaa yhdessä lautapelejä. Et tehdään tällaista yhteisöllistä asiaa. Et se voi olla sitäkin, tai sitten se voi olla digitaalista. Et monenlaista. Mielenkiintoista. No jos nyt mä otan tästä tuhansista taloista, niin No niin, katsotaan mitä tapahtuu. Taloista. Eräänlainen keko. Moorhouse. Moorhouse. Mä oon jotenkin niin kirjojen rakastajana, niin tää vie todella syvälliselle matkalle tää Kyllä. peli. Näppäilen varovasti pöydän jäljestä ovenkahvaa. Mä katson tuossa noita kahta sanaa, eli näppäilen ja ilmeitä. Kyllä. Mulla on niinku muusikkotaustalla, mä voisin valita ton näppäimen, mutta myös mä oon kuullut, että tässä viime aikoina on puhuttu mun tyttökaverin kanssa, että mä oon välillä liian ekstrovertti ja ilmeilen liikaa, niin sit mä valitsen ilmeitä. Jossain on taatusti taivaanranta, johon kaikki pysyvät ilmeet perustuvat. Onko se taivaanranta minun taivaanranta? Enpä tiedä, aika diippiä. Diippiä. Ihan mielettömän ihanaa. Wow. Kyllä, tällainen peli tässä. Aika hauska. Joo, ja tätä voi pelata
pelata ihan selaimessa kotonakin ja tutustua vähän sitä kautta nyt tällaiseen peliin. Ja missä sitä olikaan? Muistaakseni, jos pistää selaimeen, niin tuonne striimaan, Platoninen yskintä. jos laittaa Googleen. Googleen voi laittaa platoninen yskintä, niin se All löytyy right. sieltä. Platoninen yskintä. Kannattaa laittaa Googleen. Ja meidän sitten tulevia striimejä, tapahtumia ja kaikkia muita, niin niitä sitten voi seurata siellä capitalgameart.fi-sivustolla. Meillä on aina siinä etusivulla sitten tämmöinen live-striimipaikka, mistä näkyy tapahtumia. Mahtavaa. Oliko meillä vielä tuolla pääsalissa joku juttu? Hei, käydään katsomassa. Käydään vielä tsekkaa se. Tuliko sinne noita? Onko siellä vielä valmiina noita? Vähän pelottavan kuulosta noita. No, katsotaan. Mistä puolelta mennään? Mennään sieltä. Joo. Hyvin pysytte mukana. Mä juoksen liian kovaa. Wow! Kuulostaa siltä, että täällä pelataan. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Kuka pelaa missä? Uskaltaakaan tänne mennä. En mä tiedä. Tää tunnelma heti muuttuu ihan täysin. Täällä ei ole ketään muuta Mua vähän paikalla. jännittää. Niin, täällä ei ole ketään muuta paikalla. Ja no ehkä noi Seimaisin tyypit sitten pelastaa meidät, jos tossa niinku Pelastaa meidät. Joo, kyllä. käydään kattoo. Räiskitään. Joo. Nyt näyttää mielenkiintoiselta arcade-peliltä. Aivan mieletöntä. Täällä on pojat testailemassa. Mitä täällä on? Mitä täällä on? Onks toisen noita? Toisen noita. Kattokaa. Aika mielenkiintoista. Moi, mikä sun nimi on? Meikäläisen nimi on Atte Inginmaa. Atte Inginmaa. Eli mitä striimissä tällä hetkellä seurataan? Tällä hetkellä myös seurataan tässä näin noita, niinku ihan vaan perus Let's Playtä. Jaa, tää on teidän kokonaan kahdestaan kehittelemä peli. Ei sentään ihan. Kyllä oikeastaan se on tehnyt suomalainen pelistudio ja se on saanut hyvin suurta ihan vaan suosiota. Olikohan vissiin Steamissa ja tehnyt oikeastaan aika paljon rahaakin. Ja mikä on niinku teidän suhde tähän noita peliin? Oikeastaan kumpikin meistä on harkinnut, että se pitäisi ostaa ja nyt kun tuli niinku tietoon, että hetkonen tällainen on tulossa ja me ollaan tänne tulossa, niin sitten päätettiin, että hei, nyt voisi olla täydellinen hetki ostaa peli. Mahtavaa. Ja Hirveän paljon ei olla pelattu, mutta tietenkin kummatkin tiedetään pelistä pikkasen. Oletteko te tänään just aloittanut tämän pelaamisen nyt vai? Oikeastaan toissapäivänä. Saatiin toissapäivänä tietää, että ollaan tänne tulossa. Just näin. Ja ootteko te tällä hetkellä niin, te opiskelette jossain vai mitä te teette? Oikeastaan tällä hetkellä opiskellaan ohjelmistokehittäjiksi Xalla ja oikeastaan tässä näin kaveri vieressä niin on oikeastaan vaihto-oppilas Hollannista. Mielenkiintoista. Saadaan Hollannista kanssa vieraita tänne. Hi. What's your name? I'm Jorrit. Yes. Great to meet you. Like, how do you like the game so far? It's a pretty good game, yeah, actually. Yeah. And I heard that you're from Netherlands and you're studying gaming here. So, what brought you? Like, how did you decide that like you want to study in Kouvola? Well, to be honest, it wasn't really up to me. My teacher sent me here, but so far I really enjoyed here. That's great to hear. That's great to hear. Like, what kind of gamer are you? Like, when during free time, like, what games do you like to play? I like roguelikes, and this game actually is a roguelike. Yeah. Do you have interest in the future life? Like, is your future with gaming? Like, are you dreaming about like gaming in like working in gaming field, for example? That is an option, yes, but right now I am also I'm mainly focusing on web development. Great to hear. Great to hear. Mahtavaa, että teillä on tämmönen piste täällä. No mä kysyn sulta vielä, kun pääsen sua haastattelemaan, niin onko sulla sitten, kun sä opiskelet alaa, niin onko sulla tavoitteena, että jollain lailla sun tulevaisuus, onko sulla myös vaihtoehtona, että peliala olisi kenties tulevaisuudessa? Pelin kehittäminen todellakin on yksi vaihtoehto, mutta tällä hetkellä mie enemmänkin keskityn ihan yleiseen softan kehittämiseen ja niin kuin ohjelmiston kehittämiseen. Mutta minua vuoden aikaisemmin olevat, niin ne on sitten taas Datanomei, mikä on enemmän keskittynyt siihen pelin kehittämiseen. Joo. Onko sulla softan kehittäjänä, niin onko sulla ketään sellaisia tyyliin mentoreita tai idoleita, käytetään sitä sanaa mieluummin, ketä sä oikein seuraat, että sä haluaisit vaikka tohon firmaan töihin, tai onko sulla jotain sellaisia ihmisiä, keitä sä alalla seuraat?
Oikeastaan en seuraa niinkään alalla ketään tiettyä ihmistä, mutta yleensäkin seuraan alan kehittymistä ja just viimeisimpiä asioita. Ihan vaan yleisesti tällaisia perusasioita. Upea juttu. Hei, kiitos sulle paljon haastattelusta. Täällähän on vaikka mitä ollut täällä meille tarjolla, vai mitä Annika? On ollut vaikka mitä. Mä just katson tässä, mun tulee ihan hirveä himo päästä pelaamaan itsekin. Että kyllä tässä täytyy nyt kyllä. Niin, kyllä tässä täytyy vielä lähteä pelaamaan. lähteä pelaamaan. Kyllä. Hei, toivottavasti kaikki siellä striimin päässäkin on tykännyt tästä päivästä. Toivottavasti olette saanut inspiroivia ajatuksia ja vähän kuulleet uutta, oppinut mahdollisesti uutta. Nyt, jos vielä niin jäi kiinnostamaan tämä päivän teema, niin miltä nettisivulta voi vielä oppia lisää ja tutustua alaan lisää? Eli meidän verkkosivuilta capitalgameart.fi ja sitten löytyy myöskin Facebookista ja Instagramista Capital of Game Art. Niin sitä kautta voi seurata. Kouvolan kaupungin sivustolta tulee myöskin tietoa jonkun verran ja sitten Poikilon sivuilta sekä XAMKin omilta somekanavista. Jes, me lähdetään varmaan Annikan kanssa nyt pelaamaan johonkin. Kyllä. Hei, kiitos kaikille striimissä. Mukavaa päivää.